ever dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Missä? Enhän mä nyt tosissani. Eiköhän laiteta pannu porisemaan. Täällä olisi kahvia. Tadaa! Ja tässä se appelsiinipuut. Seisoo. Kai tässä on vaan tunnustettava. Mulla ei oo mitään rikosrekisteriä. Luritetaan lippu pulloon. Älä nyt koske! Eestä ja takaa. Mun auto. Jumaliste! Mun auto on kadonnut. Kengänkuva persuksiin. Paraskin puhuma! Kostus persuksiin. Hei, lata, nyt noin! Sä otat nyt sen askeleen taakse. Se painat ulos. Ja sä otat sun kamas mun iskusta. Nyt! Heti! Tuliks tää asia aivan selväksi? Sä oot niin hirveä herkkä. Älä nyt jaksa viitsiä. No missä hemmetissä avaimet on? No mä vedän sitä jätkältä niskanurku. Varas! Homoja. Tappoittes. Karvanen liika kilo ja hyvää pulloa. Ihaha. Se petti mua. No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Mitä hitaammin tippuu. Mitä? Loppuuko se? Saanko esitellä? Taikavarvu. Älä nyt jaksa viitsiä. Jalkahierontaa. Ai helveti! Voi perhonan. Miten niin varma? Haluan olla onnellinen, perkele! Mitä helkkaria? Vittu, nyt mä sekoisin. Varas! Seppo. Oi. Siis mulla ei oo aikomustakaan panna hirveä. Tärkeintä tässä on tää puuhailu eikä. Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. Ismo Laitala pitää katkerana, kuinka romanssi edistyy. Seppo Taalasmaa. Ja hyvää pulloa. Niinkö? Missä? Pakkohan mun on jotakin. Mitä? Sä et varmaan enää halua, että mä muutan tämän. Tää tarvii koko ajan joka asiasta vääntää. Oi. Hierontaa. Ai helveti! Talata nyt noin! Seppo. Tämmönen voi olla mahdollista. Mun auto on... Mitä? Joo. Perkele, teette sen työn ja hommatte mun auto takaisin. No eihän sitä nyt tolla tavalla väistynyt. Perhana. No missä hemmetissä? Mun auto on... Punainen, sehän on rakkauden väri. Kyllä meidän täytyy soittaa poliisille. Kyllä sä oikein naput. Ja meidän appelsiinipuut on taas vauhdissa. Tukkukuorma. Tässä on mun kaikki tavarat. Sillalta alas. Perhono! Ja en varma! Luritetaan persuksiin. Eduskuntaan. Mä arvasin sen. Mitä helvettiä? Mun auto... Et voi olla tosissas. Musta kasi.
Punainen 16. Oi. Ovi auki! Täällä on asuntoesittely. Sieltä näyttää. Seppo. Ja mene sinä vaikka Ossille! Hei, lata, nyt noin! On pomo käskenyt mun levätä ja minähän lepää. No ne on kaikki parhaat palat näkyy. Pakkaa tavaras heti!